laatta, 3 milliä paksu, 15 milliä korkea, 17,5 kiloa. Tavallaan tasapäinen taksikko, tiukka. Lähdetään playoffsiin, jos lähdetään yhdellä paljon, vaan lähdetään pirusten tunnetin kauan. Kyllä se lähtee ensin. Mutta kyllähän tosiasia on se, että aika harvassa on semmoiset tasaristuttelut tandemit, että kyllä siinä vaiheessa pitää olla selkeä ykkönen, johon tiedetään, luotetaan. Kaveri tuntee, että se on valmennuksen luottamus. Ja se ei katsella pehmiä, että tuleeko vinkki vaihtoaitioon. Ja sitten puntarille. Tämä asia ihan arvottomasti, jotta se voi keskittyä aina seuraavalle. Näytä tätä vehjettä kanssa.